Tervetuloa tänne kirjasto- ja kulttuuritalo Virran ensimmäiseen kerrokseen. Me ollaan täällä upeassa taidetilan romussa. Ja meillä on tänään vieraana Johanna Valkamo, joka on juuri julkaissut kirjan. Tervetuloa. Kiitos paljon. Onneksi olkoon kirjan valmiiksi saattamisesta. Se oli varmaan työ. Tämä on sun viides kirja, niin erosko tämä jollakin tavalla noista aiemmista kirjoista niin kuin kirjoittamisprosessiltaan? Joo, tosiaan Metsä ja meren suku, joka tuossakin on esillä, niin kirjoitin ne aika lailla sillain vuoden välein. Ja siinä tietysti esikoiskirjaa tehdessä niin ehti sitten pari vuotta sitä viimeistellä ja rakentaa. Ja tietysti oli vapaasti aikaa rakentaa sitä maailmaa, tehdä taustatutkimusta. Et nyt sitten kun uuden sarjan aloitin ja siinä vähän siirryttiin historiassa eteenpäin, sitä niin kuin esihistoriasta historialliselle ajalle, niin oli aika paljon sitä taustatyötä, mitä niin kuin teki tavallaan uudestaan, tutustui siihen uuteen ajanjaksoon ja niin kuin rakensi sitä maailmaa omassa päässä, että pystyy sitten kuvata sitä kirjassa. Niin tietysti siinä oli ehkä semmoista pohjatyötä, että se kesti sen parisen vuotta. Ensimmäinen vuosi meni aika lailla, että teki tämmöistä taustatutkimusta, ihan matkusteli ja kävi niissä paikoissa ja keräsi sitä sillain vähän rauhallisempaan tahtiin. Ja sitten se edeltävä vuosi oli ihan sitä kirjoitustyötä. Mutta nyt on taas niin kuin todennäköisesti helpompi jatkaa sitten seuraavia osia, kun on se pohja sieltä nyt pohjatyö tehty. Kyllä. Yksi osallistuja oli kysynyt tällaista, että kummasta on vaikea kirjoittaa, 1500-luvun aikakaudesta vai aiemman sarjan rautakaudesta? Joo, tosiaan tämä on sillä lailla mielenkiintoinen, että historiallisesta ajasta oli itsellä heti sellainen aavistus, että okei, että nyt mun tarvii opiskella aika paljon enemmän, tässä on paljon enemmän niin kuin sitä tietoa saatavilla. Ja siinä missä taas esihistoriasta on niin kuin arkeologia, sieltä on viikinkisaakat, sieltä on kansanperinnettä, tämmöistä suullista kerättyä kansanrunoutta. Se on niin kuin aika kuitenkin vähäistä siinä mielessä verrattuna sitten taas, kun historiallisesta ajasta on enemmän jo kirjoitettuja lähteitä. Mutta ehkä se, mikä yllätti tässä oli, että vaikka nyt on 1500-1600-luvun vaihteesta, kuitenkin, niin sitten suomen kielikin oli sillain nuori, että niitä semmoisia paikallislähteitä ei kirjallisena ihan hirveästi ollut. Ja niiden laatu oli aika tämmöinen kuivahko, että ne oli tämmöisiä veropapereita ja virallisia dokumentteja, tulliluetteloita. Että sitten se semmoinen, mitä ehkä oli tottunut silloin, kun kirjoitti viikinkiajasta, niin nämä saakat on aika värikkäitäkin, että siellä sitä semmoista värikynää oli käytetty. Ne antoi paljon ehkä rikkaamman henkilökuvan. Et sitten tämä oli ehkä niin kuin voisi sanoa, että ihan yhtä haastavaa, mutta vähän erilaista siinä, että millä tavalla sitä tietoa piti etsiä. Mutta totta kai siinä oli paljon niin kuin ehkä rikkaampi se maailma sillä tavalla, että oli uskontoa ja politiikkaa ja kulttuuria ja puku, tämmöistä muotia ja sitten ihan paikallishistoriaa, mitä kävi läpi niistä tapahtumapaikoilta. Että oli tosi mielenkiintoista kyllä. Joo. No, tosiaan olin aika vaikuttunut, kun sain kunnian tutustua tähän kirjaan etukäteen, niin siis siellä oli tosiaan kuvattu kirkon arkkitehtuuria ja kaikkea niin kuin, tosi sillain, niin kuin yksityiskohtaisesti. Niin jouduitko sä tekemään kompromisseja siinä juonen ja näiden faktojen niin kun yhdistämisessä vai saitko sä ne niin kun aika sillain hyvin sopimaan yhteen? Joo, toi on aina semmoinen kysymys, mitä joutuu punnita, että kun on kysymys historiallisesta romaanista, että toisessa kädessä on se historia, se semmoinen oikea maailma, mitä yritetään elävöittää. Ja sitten toisessa on se kaunokirjallinen, se tarina. Ja kummankaan puolelta ei halua tehdä mitään kompromissia, vaan tietyllä tavalla se
maailma on se, missä se tapahtuu, ja sen pitää olla niin kuin elävä ja uskottava. Mutta se kaikki on yhtä tyhjän kanssa, jos se tarina ei ole semmoinen mukaansa tempaava, ja ne henkilöt ja juonenkäänteet ja se koko maailma, missä ne hahmot elää, niin jos se ei ole kiinnostava, niin silloin se on oikeastaan vaan tämmöinen hauska tietokirja. Että kyllä niin kuin se kaunokirjallinen puoli on tietysti se, mikä romaanikirjailija niin kuin veri vetää siihen tarinaan vahvasti. Että yritin olla tekemättä kompromisseja näissä, mutta oikeastaan se, mikä aikaisemmassakin kirjasarjassa oli, että sitä pitää priorisoida ja valita, että ne asiat, että mitä haluaa sieltä tuoda, että yrittää liittää ne siihen juonen osaksi, että ne huomiot, mitä se hahmon silmin ehkä sieltä tehdään, niin ne pitää kuvastaa sen persoonallisuutta ja sen ajatusmaailmaa. Että tavallaan pitää koko ajan se näkökulma sillain kirkkaana, niin se on aika hyvä punainen lanka. Aivan. No, eräs osallistuja oli kysynyt, että onko Susanna Katariina todellinen henkilö? Joo, tämä on mielenkiintoinen kysymys. Tosiaan Jaakko Ilkka, joka on tämä nuijapäällikkö, joka kohtasi traagisen lopun ja historiallinen hahmo, niin aikansa tapaan niin näiden miesten vaimoista ei välttämättä jää hirveästi tietoa, että hyvä kun jää edes nimeä, monesta ei jää sitäkään, koska heistä puhuttiin isänsä tyttärinä ja koska he olivat niin kuin miestensä holhottavia, niin he ei yleensä tehnyt sopimuksia tai ollut niin kuin tavallaan siinä roolissa, joka olisi edustanut perhettä, ellei sitten ollut kysymyksessä joku tämmöinen poikkeustilanne, että juurikin niin kuin mies ei ollut paikan päällä tai näin. Niin Susanna Katariina, tiedetään, että Jaakko Ilkalla oli 2 vaimoa ja kummankaan nimestä ei ole ihan varmuutta, mutta Susanna Katariina toinen vaimo, niin hänestä on arvio, että tämä olisi ollut turkulaisen porvarin kauppiaan tytär. Ja tähän tämmöisen tiedon jyvään tartuin siinä sitten ja mietin sitä sen ajan maailmaa. Ja siihen aikaanhan Turussa oli hirveästi saksalaisia kauppiaita, että Hansa ja saksalainen tämmöinen kauppakulttuuri oli niin kuin rantautunut hyvin vahvasti myös Pohjolaan. Ja siitä sitten ajattelin, että okei, Jaakko Ilkka tällaisena ehkä kunnianhimoisena kauppiaanakin olisi todennäköisesti halunnut laajentaa hänen kauppaverkostoa ja katsoa vähän, että miten avioliiton kautta pystyisi tämmöisiä suhteita solmia. Niin ajattelin, että se olisi hyvin niin kuin todennäköinenkin, että hän olisi voinut etsiä itselleen tämmöisen saksalaisperäisen vaimon. Aivan. No, tosiaan tämä kirja sijoittuu tuonne 1500-luvun lopulle nuijasodan jälkimaininkeihin. Niin mikä sai sut tarttumaan tähän nuijasodan teemaan? Joo, tämä on mulle ollut aina semmoinen sukutarina, että omat isän puolen suku on tuolta Pohjanmaalta, äidin suku on taas Satakunnasta tuolta Ikaalisten suunnalta, niin tämä koko tarina aika vahvasti on sitä, mikä on niinku suvussa tämmöisenä perinteenä kulkenut ja on sanottu, että ollaan sitä sukua. Ja tähän sinänsä on hauskaa, että se ei ole mitenkään harvinaista, että Jaakko Ilkan suku seurassa on satoja jäseniä ja tietysti kun Suomi oli siihen aikaan aika pieni maa ja me ollaan aika paljon kaikki sukua toisillemme, niin tämä on ehkä siinä niin kuin mielessä myös tämmöinen iso sukusaaga. Ja tosi monet, joilla on sukujuuret menee Pohjanmaalle, niin tuntee tämän legendan ja tämän tarinan Jaakko Ilkasta. Ja se, miten niin kuin nuorena tähän törmäsi, niin paljon käytiin näillä paikoilla silloin, kun käytiin katsomassa isovanhempien kotipaikkakuntaa ja käytiin tapaamassa sukulaisia, niin ajettiin sitten näiden tämmöisten muistomerkkien kautta ja niissä maisemissa. Mutta mulle ei tietenkään lapsena sitä niin kauheasti selitetty, tämmöistä ehkä traagistakin tarinaa, että mikä tässä oli taustalla. Mutta vahvasti tuli se semmoinen ylpeys ja se, että okei, tässä on jotenkin tämä suomalainen sisu ja semmoinen niin kuin oikeudenmukaisuuden tavoittelu tarina. Ja sitten mitä enemmän ikää tuli, niin se on ehkä niin kuin kutkuttanut tuolla, että jotenkin haluaisi tätä tutkia, että mistä tässä ajassa oikeastaan oli kysymys. Ja nuijasota nimenä tulee semmoinen ehkä hyvin miehekäs ja rahvaanomainen ajankuva siitä. Ja
Ja sitten paljon niin kuin heräs miettimään sitä, että mikä se naisten rooli oli silloin, mikä se naisten ja lasten kohtalo oli. Koska tiedetään, että tämä oli tosi dramaattinen tapahtuma, missä niin kuin lähes 3000 miestä Pohjanmaalta ja Hämeestä ja Satakunnasta ja Savosta osallistui tähän kapinaan ja he sitten menehtyi. Ja tiedetään, että tämä aika oli tosi rankka. Että oli linnaleiriä, verotusta ja tämä talonpojat oli tosi ahtaalla. Niin sitä voi vaan kuvitella, että sitten jos ne isännät sieltä vietiin, niin kuinka ahtaalle ne perheet jäi. Ja kun tiedetään, että on tämmöinen sukutarina, että jotenkin ne meidän esiäidit ja ne perheet kuitenkin selvisi, niin se oli mulle semmoinen mysteeri, että miten ja millä keinoilla olisi voinut selvitä siihen aikaan. Kyllä. No, tuossa mainitsitkin tuon Jaakko Ilkan laajan suvun, niin oli tullut tällainen kysymys. Se johdantona oli, että lukiolaisporukka oli opastetulla kierroksella Turunlinnassa ja luokkatoveri totesi, että heidän luokallaan on Jaakko Ilkan jälkeläinen ja opas siihen, että ehtiväinen mieshän se Ilkka on ollut. Täällä käy joka toinen viikko joku sen jälkeläinen. Niin mitä mieltä olisi Susanna Katariina ollut tästä Ilkan jälkimaineesta ehtivänä miehenä? Joo, jos on yhtään sukututkimusta tehnyt, niin tietää, että siihen aikaan, kun perheet oli suuria ja keskimäärin naisetkin meni elinaikansa aikana 3 kertaa naimisiin, niin tietysti se hyvin nopeasti se sukupuu leviää ja kaikki sitten pienellä paikkakunnalla solmii vähän naapureiden kanssa avioliittoja ja näin se on niin kuin hyvin kiinteä se suku myös. Et sitten kun mennään 500 vuotta eteenpäin ja se suku on vaan niin kuin laajentunut ja laajentunut, niin tietysti se niin kuin meidän ajasta nähden näyttää siltä, että onpas tosi poikkeuksellista, mutta oikeastaan niin kuin näinhän kuka tahansa, joka katsoo omaan sukuunsa, niin näin siinä on käynyt. Et ehkä niin kuin nykyaikaa on tällaiset sivustot, jossa pystyy tekemään vaikka DNA-tutkimuksen ja sitten sieltä hupsista keikkaa löytää itselleen 50 pikkuserkkua ja kaiken näköisiä setiä tätä ja pitkin Amerikkaa, niin ehkä se on vaan sellainen, mitä niin kuin nykypäivän on mahdollista tutkia ja todentaa. Et silloin entisaikaan se, mitä tiedettiin, oli todennäköisesti se semmoinen suullinen perintö, että kenties kerrattiin niitä tämmöisiä suuria saavutuksia tai sitä, että okei, suvussa on menestyneitä henkilöitä ja on kenties joku paikka, joku talo periytynyt suvussa ja sitä tiedetään, että mikä se oma sukulinja on. Et ehkä se on vaan tämmöinen niin kuin nykyajan hauska mahdollisuus myöskin niin kuin tutkia sitä sukua pidemmällä. Kyllä. Tosiaan tässä kirjassa päähenkilö Susanna Katariina lähtee hakemaan apua Turusta. Ja koska se ilmapiiri siellä kirkonkylässä alkaa olla vähän tukala, niin tämä matka Ilmajoelta Turkuun kulkee Nokian kautta. Niin mitä tuosta tuon ajan maisemasta tiedetään? Ja miten sä sitä niin kun selvitit? Joo. Tässä on semmoinen, mikä mulle hyvin varhain oli selvää, on se, että mä haluan niin kun miettiä myös vähän takautuman kautta tätä niin kun nuijamiesten matkaa ja sitä retkeä sieltä Kyröltä tänne Pirkkalaan ja Nokialle. Siihen aikaan tämä oli vielä niin kun Ylä-Satakuntaa, oltiin vahvasti ja tosiaan sitten tieverkosto oli aika yksinkertainen, että siellä ei hirveän laajoja vaihtoehtoja ollut. Että todennäköistä oli, että Susanna Katariina, jos lähti sieltä Ilmajoelta sitten Turkua kohti, niin aika lailla tuli sitä samaa reittiä. Näki sieltä vielä sitten niitä kuukauden takaisia jälkiä siitä suuresta sotajoukosta, joka oli siellä sitten kulkenut talvitietä. Ja nämä maisemat oli mulle silloin just hyvinkin sattumalta niin tuttuja, että se oli tosi
kivakin niitä sinne elävöittää ja kertoo myöskin sitä luontoa. Mulle aina se luonto on ollut kauhean tärkeä osa kirjoittamista ihan tuosta Metsä- ja meren sukusarjasta alkaen, niin se luontosuhde on sellainen, minkä kautta ihminen pystyy samaistua, että ne maisemat, semmoiset metsät ja aukeat on ollut kuitenkin siihen aikaan niin kuin samoja, että sitä kautta pystyy tavallaan hetken miettiä, että okei, että jotain on jäljellä, että vaikka sukupolvet on vaihtunut, niin ne maisemat on samoja, ainakin pääosin. Ja Nokialla just mielenkiintoista on se, että tätä ei ole ihan vielä niin rakennettu umpeen, että pystytään nähdä just näitä Nokian kartanon maita ja Viholan peltoja ja tuonne Pyhäjärven maisemia. Ja tässä niinku, se oli tosi hauska nokialaisena, nyt kun täällä on semmoisen reilun 10 vuotta asunut, olen itse Tampereelta kotoisin, niin pystyi sillä lailla niinku miettimään, että missä se reitti menisi. Ja hauska oli myös se, että tästä on sitten vähän myöhemmin historiassa oli tehty tämmöinen kuninkaan kartasto, että haluttiin kartoittaa tätä aluetta, niin siellä pystyy sitten nähdä näitä vanhoja kylänreittejä, niitä niin kuin linjoja, ja siihen aikaan tiet polveili niin, että ne oli yleensä vesistöjen varrella, missä asuttiin, koska vedet oli, järvet ja joet, helppoja tämmöisiä mennä veneellä ja talvella hiihtäen, ne oli nopeita matkateitä ja talviteitä, niin monesti sitten nämä kesätietkin meni sitä rannan tuntumaa. Ja tästä Nokialta on hauska tuonne Siuroon päin mennessä, kun mennään Sastamalaa. Ja tätä kohti, niin siellä on aika paljon vielä nähtävissä näitä keskiaikaisia tienpohjia. Et näitäkin silloin, kun teki tätä empiiristä tutkimusta, niin kävin siellä katsomassa maisemia. Ja se on tosi hienoa, että siellä on sellaisia välähdyksiä, että joku tienpätkä voi olla niin kuin vuosisatoja vanha. Niin mun mielestä se on todella hieno asia. Yrittää niitä semmoisia reittejä kuvata siellä. Ja ehkä just näitä vuoden ajan vaihteluita, että kuinka tulvat vaikka vaikutti siihen. Ja miten niin kuin tämän vesistön aikana niin oli vaikeaa esimerkiksi ylittää niitä vesiä. Ihan sellaisia siltoja, mitä nykypäivänä. Ja, että oli kyllä mielenkiintoista semmoista tutkimustyötä siinä kirjoittaessa. No varmasti. Ja sitten oli kysytty myös, että kuinka monta tuntia päivässä tai viikossa kirjoitat kirjaa ja kuinka pitkä se kirjoitusprosessi itsessään oli? Joo, no mä oon vähän sillain epäjärjestelmällinen siinä, että mä en ollenkaan tee itselleni tämmöistä niin kuin päiväohjelmaa, että mä oon tosiaan sivutoiminen kirjailija, mikä tarkoittaa, että mun kirjoittaminen on alisteista päivätyölle ja lasten harrastuksille, omille harrastuksille ja lemmikeistä huolehtimiselle, niin mulle se kirjoittamisen aika löytyy sieltä niin kuin myöhäisillasta. Joskus kirjoitan yöllä, se on toisaalta helppo, koska silloin talo on hiljainen ja pystyy täysin uppoutua niihin omiin juttuihinsa, että kyllä se niin kuin keskimäärin on pari tuntia illassa, mitä kirjoittaa. Mutta joskus sitten menee viikkoja, ettei kirjoita lainkaan, ja joskus kirjoittaa tosi intensiivisesti. Et yritän olla niinku tekemättä itselleni liian jyrkkiä raameja, koska tavallaan helposti, että jos on yhtään tämmöinen niinku projektihenkinen ja suorittava, niin sitä voi myös niinku uuvuttaa itsensä. Et koittaa kuitenkin pitää kiinni siitä semmoista inspiraatiosta ja luovuudesta ja tehdä sitä silloin, kun on semmoinen into ja hetki siihen. Mutta noin puolisen vuotta menee varmasti siinä, että ensimmäisen version ihan saa kirjoitettua ja sen jälkeen sitä sitten viilataan ja näin. Mutta totta kai kirjailija niin kuin jatkuvasti päivän mittaan autolla ajaessa, niin se tarina kehittyy siellä mielessä ja saattaa saada niitä aha-elämyksiä, tekee muistiinpanoja. Et sitten kun istuu siihen koneelle, niin monesti se tarina on jo selvä, että sitten se vaan kirjoittaa. Se on vähän semmoista rikkonaista, se niin selvä viivasta, että mitä ehkä niin monesti voisi ajatella. Kulkeeko sun mukana sitten joku muistikirja tai muu laite, mihin sä kirjoitat sitten? Joo, se onkin hauska, koska yleensä romaanin sivutuotteena tulee myös monta muistivihkoa täyteen niitä muistiinpanoja. Tästäkin kirjasta mulla on parikin vihkoa, mitkä on ihan melkein täyteen kirjoitettu. Mutta
mulle se on osittain myös sitä, että mä oon tälleen visuaalisti, niin sitten mua helpottaa se, että ne muistiinpanot on niinku siinä kirjoitettuna ja joskus piirrettynäkin jotain graafia tai jotain karttaa tai jotain kuvioita, niin se niinku helpottaa sitä prosessia. Ja se myös selkeyttää sitä omaa ajattelua. Joku asia, jos yrittää ratkaista jotain juoniasiaa, niin saattaa sitten sitä kautta selvitä, että antaa sen vähän aikaa muhia siellä mielessä. Joo. Tässä kirjassa oli tosiaan aika laaja toi henkilökavalkaadi, niin oliko se hankalaa niin kun kuljettaa niitä niin monia henkilöitä siinä tarinassa vai millä tavalla selviydyit siitä itse? Joo, mun kirjoissa yleensä on niin tämmöinen fyysinen matka. Se ehkä on mun rakkaus tähän luontoon ja maisemiin, että minkä takia yleensä ne siirtyy paikasta A paikkaan B. Ja tässäkin kirjassa se henkilö kaarti on sellainen, joka sitten, siinä on oikeastaan niin kuin kaksi henkilöä, jotka kulkee tämän koko kirjan, eli tämä Susanna Katariina. Ja sitten hän kulkee tällaisen apupapin Siegfried Johanssonin matkassa. Ja nämä on oikeastaan ne kaksi henkilöä, jotka on tässä koko ajan, ja siihen matkaan sitten liittyy pari muutakin tämmöistä hahmoa, poika ja tyttö. Mutta sitten muut henkilöt on hyvin paikallisia, että ne on henkilöitä, joita he tapaa tällä matkallaan. Niin totta kai sitten matkan aikana sitä henkilökavalkaadia kasvaa, mutta he ei kirjailijan onneksi ole kaikki samaan aikaan paikalla. Että se on sillain hyvin niin kun, suhteellista se suuri henkilömäärä. Loppujen lopuksi se ydinporukka on kuitenkin aika pieni sitten. Kyllä, kyllä. No, tämä on siis ensimmäinen kirja tätä sarjaa. Ja varmasti moni kiinnostaa jo, että oletko sä jo, niin kun, jo suunnitellut tai jo aloittanut seuraavaa tämän sarjan kirjaa. Että joo, mulla on sellainen ajatus alustavasti, että tästä tulisi trilogia. Ja tosiaan toista osaa on aloittanut ja teen siihen taustatyötä juuri nyt. Ja mulla on semmoinen niin kuin suurempi juonekaari, että mä tiedän suunnilleen, mitä näissä kirjoissa tulee tapahtumaan. Mutta toisaalta sitten se, mikä tekee kirjoittamisesta mielenkiintoista, on se, että pystyy siinä kirjoitusprosessin aikana myös tehdä semmoisia löytöjä ja pystyy vaikuttamaan, että mihin se tarina sitten oikeasti menee ja mitä siellä tapahtuu. Kyllä niin kuin ihan hyvässä vauhdissa on jo toinen osa siitä, että varmasti niin kuin Susanna Katariinan tarina jatkuu. Ja kuitenkin mulla on aina tärkeää, että tämäkin kirja niin toimii semmoisena itsenäisenä, että siellä on ne tietyt juonensäikeet ja se tarina, mikä jatkuu, mutta myöskin sitten yksi kirja, mä pidän siitä, että se niin kuin on myös tämmöinen omilla jaloillaan seisova, että siellä sitten kuitenkin jo tietyt asiat selviää sit sen kirjan aikana. Että tämäkin niin kuin kirjana on ehkä semmoinen jossain määrin intro ja sen maailman kuvaus ja sen niin kuin selittää, mistä se Susanna Katariina tulee ja mikä hänen niin kuin lähtötilanne on. Ja sitten myöhemmin sarjassa ehkä kertoo vielä vahvemmin hänen siitä kasvutarinasta ja siitä, että miten siellä sitten selvittiin. Tosin tämä ei ole varmaankaan kauhean suoraviivainen, niin kuin elämä harvoin on semmoista, että tosta tonne vaan. Että kyllä tässä varmasti monia mutkia hänelle matkaan tulee. Aivan. Sitten oli täällä näitä osallistujakysymyksiä. Sellainen kysymys, että miksi tykkäät kirjoittaa juuri historiallisia romaaneja, että esimerkiksi dekkareita tai jotain muuta tämmöistä genrekirjallisuutta? Joo, historiallinen romaani ehkä mulle edustaa sellaista pakoa tästä arjesta. Se on sellainen mielenkiintoinen aihe, mistä voi aina vaan niin kuin lisää saada irti. Ja toisaalta se on semmoinen kadotettu aika, mistä tiedetään vähän, mutta ei niin paljon, että
että se olisi jotenkin täysin kaluttu. Tota, kyllä se on varmasti se semmoinen tietty romantiikan henki, että haluaa tutkia sitä, mutta toisaalta myös realismin henki, että haluaa tietää sitä totuutta, että ei halua niinkään etsiä semmoista, missä on vaan sokeria ripoteltu sen karun totuuden päälle, että yrittää niin kuin tavallaan löytää sen totuuden sieltä, mutta semmoisella kuitenkin hyvällä mielellä, että jotenkin löytää niitä semmoisia positiivisiakin asioita ja näkökulmia. Että ehkä munkin kirjoissa aina on niin kuin ripaus kuitenkin sitä huumoria, se saattaa olla välillä mustaakin huumoria, mutta tota, se on aika hyvin kirkastunut tässä, että kun on historiaa näitä henkilöitä ja tapahtumia tutkinut, niin aika lailla ihminen on ollut samanlainen. Et yhtä lailla ne menneisyyden ihmiset, niillä on ollut huumorin tajua ja niillä on ollut tunteita ja rakkautta ja intohimoa asioihin. Et siinä missä nykyihminen on jossain määrin turvassa, meillä on terveydenhuoltoa ja vaikka olisi tämmöinen koronatilanne, niin silti me ei olla täysin niin kuin omillamme. Et meillä on tämä yhteiskunta, joka huolehtii, niin se on ollut myös niin kuin hauska tutkia sitä, mitä ne sen ajan yhteiskunta on toiminut. Ja ehkä niin jokaisessa ajassa on ne omat pelot. Et vaikka meillä on nykyään todennäköisesti niin kuin paljon pidempi elinajan odote, niin ehkä siihen aikaan on sit eletty vähän intensiivisemmin ja tota, pelätty sellaisia asioita, jotka nyt tuntuu meistä huvittavilta, esimerkiksi jotain maailmanloppua. Se, mikä oli hauska tässä Katariinan pyörää kirjoittaessa, kun tämä on tämmöistä niin kuin renessanssiajan alkua ja uuden ajan alkua, niin siellä esimerkiksi astrologia ja lääketiede on tämmöisiä uusia tieteenaloja, jotka on myöskin niin kuin jossain määrin vähän pelottavia. Niin siinä on semmoinen niin kuin nykyajan ihmisen silmiin se on aika huvittavaa, vaikka se on ehkä siihen aikaan ollut niin kuin totista totta. Tietysti myös uskonto on ollut semmoinen, mikä on tuonut toisaalta suojaa, toisaalta myös pelotteita sinne, että elätään Herran pelossa siellä, että kyllä se on niin kuin semmoinen loputon tota, aihepiiri, mistä niin kuin löytää uutta. Ja tota, varmasti sinne niin kuin jotenkin se mieli kaihoaa ja kysyy niitä kysymyksiä. Et ehkä nykyaika siitä just puuttuu se semmoinen mysteeri. Jos en kirjoittaisi historiasta, niin ehkä kirjoittaisin sitten dystopiaa tai jotain fantasiaa tai tulevaisuuteen liittyvää. Et jotain, mikä antaa niinku sijaa sille mielikuvitukselle. Jotain sen tyyppistä. Aivan. Katariinan pyörä. Niin mistä tämä nimi tulee? Mun piti itse vähän tutkia asiaa ja kaivella, että mikä tämä Katariinan pyörä on. Ja tosiaan, haluatko kertoa siitä jotakin? Joo, eli tota, tämä on vähän tämmöinen vertauskuva tähän Jaakko Ilkan tarinaan. Eli Katariinan pyörä oli vanha tämmöinen synonyymi tuolle teilipyörälle, teilirattaalle. Eli tota, silloin keskiajan lopussakin niin vielä oli näitä tämmöisiä tavallaan oikeuslaitoksen pelottavia rangaistuksia ja tämä teilaus oli yksi niistä niin kuin pahimmista, millä sitten haluttiin oikaista tätä rahvasta ja näyttää, että jos teette väärin, niin sitten voi käydä näin ja haluttiin kauhistuttaa sitä kansaa ja teilipyörä useimmin oli ihan niin kuin vanha joku kärrynpyörä. Ja se vaan nostettiin sitten tämmöiseen tota, puurunkoon ja sinne laitettiin sitten tämän synnintekijän tuomitun ruumis näytille. Ja tästä tota, aika paljonkin tutkin tätä aihetta, niin tota, se oli hyvin tyypillistä, että nämä oli jossain tien varressa nämä teilipyörät. Ja aina jos siitä kulki ohi, niin sai sitten muistutuksen, että miten käy, jos ei noudata lakia. Ja tota, nämä saattoi pahimmillaan olla vuosiakin nämä tota, tuomitut siellä. Et sinänsä kauhean usein ei onneksi ehkä niinku tarvinnut sitä uutta syyllistä sinne ripustaan, mutta sitä haluttiin käyttää tämmöisenä tehokeinona. Ja tosiaan Jaakko Ilkalle tämä kohtalo sitten koitti, että tämmöisenä kapinapäällikkönä hän oli yksi niistä, jotka kohtasi loppuunsa ja joutui sinne teilipyörään. Ja Katariinalle tämä kirja ehkä kertoo hänen niinku sitä omaa koettelemusta, mikä sitten alkoi sen jälkeen, kun ei ollut sitä puolisoa enää siinä
tämmöisenä puolustajana ja perheenpäänä, että hän joutui ottaa sitten sen roolin ja miettiä, että okei, hänellä on 3 pientä lasta, että miten hän niin kuin pitää lapset ruuassa ja hengissä, että oli ollut katovuosia ja todella vaikea tilanne siinä. Ja tämä on ehkä hänen se semmoinen henkilökohtainen kärsimystarina. Ja Katariinan pyörästä vielä, että miten tämä niin kuin liittyy, tämä synonyymi tämmöiseen pyhimysmyyttiin ja kulttiin tuosta pyhästä Katariinasta, josta on tarina, kuinka hän voitti tämän teilipyörän, että hänekin tuomittiin kuolemaan. Ja tämä oli tällainen teilattujen pyhimys, tämä Katariina, ja siitä sitten syntyi sen ajan ihmisten suussa tämä Katariinan pyörä, vertauskuva. Aivan. No nyt kun me täällä kirjastossa ollaan, niin muutama kysymys lukemiseen liittyen. Eli millaisia kirjoja sä sitten itse tykkäät lukea? Joo, siis mä luen kyllä tosi paljon. Ja viime aikoina olen kuunnellut äänikirjoja tosi paljon, tykkään niistä myöskin. Ja luen historiallisia romaaneja, luen kotimaisia, englanninkielisiä aika laajasti. Nuorempana luin tosi paljon fantasiaa ja kaiken näköistä Kaari Utrioa ja näin. Että oikeastaan Katariinan pyörää kirjoittaisi tai sitä ennen mä olin just lukenut tämmöisen keskiaikaisen Tallinnaan sijoittuvan dekkarisarjan, tuon Indrek Harklan, tämän apteekkari Melchior-sarjaa. Ja mä innostuin siitä tosi paljon. Jotenkin siinä oli jotain semmoista hyvin veijarimaista ja kivaa pikkukaupungin tunnelmaa. Ja jotenkin halusin ehkä sitä samaa henkeä vähän tähän tuoda sieltä. On ehkä viitteitä, vaikka niinku välttämättä dekkarilukija ole. Niin mulle dekkarit on kenties sitten tämän tyyppistä, että siinä on mausteena tai muuta. Sanohan Harry Potterien kirjoittaja J.K. Rowlingkin, että Harry Potteritkin perimmiltään on dekkareita. Et myös Katariinan pyörässä on ehkä hiukan tämmöistä niin kuin mystiikkaa ja sitten yritetään selvittää tiettyjä asioita. Et se on ihan hauska näitä vaikutteita sinne sitten laittaa. Joo, hyvin laajasti ja erilaisia kirjoja kyllä yritän lukea, mistä inspiroituu. Joo, voisitko niin kun suositella jotain kirjailijaa tai kirjaa näiden siis omiesi lisäksi? Joo, kyllä ehdottomasti tämä apteekkari Melchior-sarja niin on sellainen, mitä mielellään suosittelen. Et jos tykkää historiallisista romaaneista, niin se on tosi kiva ja tälleen suomalaisena Tallinna on monille tuttu ja sillain aika läheinen, mutta sitten monikaan ei niinku tiedä siitä kauheasti, niin se antaa vähän semmoista uutta näkökulmaa siihen. Ja Suomessa ylipäänsä kirjoitetaan tosi laadukkaita historiallisia romaaneja, että se skaala on nykypäivänä aika laaja, että on se sitten semmoista kevyempää romanttista viihdettä tai sitten semmoista missä on vielä enemmän sitä historiaa painotetaan, niin varmasti sieltä löytyy. Et nyt esimerkiksi virkkalaiskirjailijoista Anneli Kanto just julkaisi tämän Rottien pyhimyskirjan, ja se kuulosti tosi mielenkiintoiselta, kertoo tämmöisestä keskiaikaisen kirkon maalareista Suomessa. Ja Kristiina Vuorella on monia tosi hyviä kirjoja, joista ehkä Filippa-niminen kirja sijoittuu hiukan samaan aikaan kuin tämä Katariinan pyörä, mutta kertoo tämän Flemingin suvun tarinaa ja sieltä Filippa Flemingin näkökulmasta. Nämä ainakin tulee mieleen näin äkkiseltä. No varmasti otetaan ilolla vastaan tuolla etäyhteyksien päässä. Onko olemassa joku kirja, jota sä et ole kirjoittanut, mutta jonka sä olisit halunnut kirjoittaa? No, varmasti niin kuin moniakin. Et tulee se semmoinen, se ei ole ehkä niin kuin tunne siitä, että olisi halunnut kirjoittaa sen, vaan se on enemmän ehkä tuntee semmoista sukulaissielua sen kirjailijaan, että et
tavallaan sen kirjan kautta pystyy ymmärtämään sen kirjailijan ajattelua ja ihailee sitä, miten on niin kuin keksinyt niitä. Et tosi paljon on sellaisia kirjoja, mistä syntyy tämmöinen tunne. Et ja tietysti niin kuin, mikä mua eniten aina kiehtoo, on se semmoinen maailma, minkä se kirja luo. Ja se ei oikeastaan sille ole merkitystä, että onko se historiaa vai fantasiaa tai skifiä tai mitä tahansa, niin se, että siitä tulee semmoinen jotenkin täydellinen maailma. Et moni ymmärtää sen, että jos puhutaan Tolkienin maailmasta tai Star Warsista, että kuinka ne on niin kuin pystynyt luoda semmoisen uskottavan kokonaisen maailman, niin se on ehkä se, mitä niin kuin kirjailijana tavoittelee. Ja mulle ehkä sellaisia muutamia kirjailijoita, joita ihailee, niin on Naomi Novik, joka on kirjoittanut muutamia tällaisiin legendoihin tai kansantaruihin, satuihin liittyviä kirjoja. Mä en ole ihan varma, onko niitä suomennettu, mutta siellä on esimerkiksi Baba Jakasta kertova tämmöinen, missä on ripaus tämmöistä puolalaista mytologiaa ja vähän fantasiaa, mutta se on todella, todella ihana kirja, tämmöinen kuin Uprooted. Se on jotenkin mulle niin kuin koskettanut syvästi. Siinä on ehkä hiukan samaa, mitä niin kuin Metsä ja meren suussa myöskin. Mutta kyllä jos näitä on löytyy ihan historiasta, että toisaalta tosi koskettava oli esimerkiksi Kotiopettajattaren romaani, että nämä tämmöiset realismin ajan romantiikka, niin siinä on paljon niin kuin yhtäläisyyttä siihen, että miten itse ehkä kokee sen genren ja näkee, että tietyllä tavalla siellä on vähän ehkä tämmöistä ryysyistä rikkauteen tarinaa. Et mua ei ole välttämättä aina niin paljon kiehtonut se, että tavoitteena olisi semmoinen mahdoton prinsessaelämä, vaan enemmän semmoiset kasvutarinat ja haasteetkin siellä matkalla kiehtoo. Kyllä, että selvitään jostakin sitten eteenpäin. Sitten mä katson, että oliko täällä vielä jotain näitä osallistujien lähettämiä kysymyksiä. No, aika lailla sama, että tosi moni on kysynyt tuosta taustatyön tekemisestä niin kuin tuohon kirjaan nähden, ja siitähän tulikin tuossa. Sen voisi oikeastaan siitä vielä kysyä, että moni varmasti niin kuin miettii sillä heijastaa sitä niin kuin nykypäivän Suomea ja nykypäivän paikkakuntia, että sitten kun kirjoitetaan historiasta, niin enemmän ehkä historiallisessa romaanissa kuitenkin se on sellaista yleistä, että tavallaan ne asiat, mitä tässä munkin kirjassa tapahtuu Pirkkalassa tai Nokialla tai Pohjanmaalla, niin melkein olisi voinut tapahtua missä tahansa paikkakunnalla. Että ne on niitä sellaisia välähdyksiä historiasta, että miten rahvas ajatteli tai toimittiin ja minkälaista oli se sivistyksen taso silloin. Että sitä, vaikka ei asuisi just sillä paikkakunnalla, mihin tämä niin kuin sijoittuu, niin voi saada semmoisia vihjeitä siitä elämästä. Ja toinen semmoinen mielenkiintoinen asia, mihin törmäsi tätä aikakautta tutkiessa, oli se, että esimerkiksi nykyaikana ajatellaan niin, että siellä pääkaupunkiseudulla ja Turussa ja näissä isoissa kaupungissa on se semmoinen niin kuin vapaa-ajattelu ja kulttuurin keskus. Tietyllä tavalla se niin kuin historiassakin oli näin, että siellä oli sitä valtaa pitäviä ja näitä aatelisia ja porvareita, mutta tähän renessanssin 1600-luvun alussa oli kuitenkin se tilanne, että myös ne valtaa pitäjät saattoi sortaa sitä kansaa. Eli sitten jos asuit isossa kaupungissa, niin olit täysin siinä silmien alla. Et siellä ei hirveästi ollut sillain vapauksia, mutta mitä kauemmas maaseudulle mentiin, esimerkiksi Pohjanmaalle, mikä oli jo sillain aika siellä rajalla, että siellä tehtiin paljon uudisasutusta, niin siellä oli toisaalta se vapaus. Ja se oli hauskaa tässä, että esimerkiksi kuningas teki tämmöisiä ylellisyyssäädöksiä. Yrittiin suitsia niitä, että tiedettiin, että Pohjanmaalla oli tämmöisiä kirkkoruhtinaita, että vaikka kirkon miesten haluttiin pukeutuvan hyvin virallisesti, että musta yksinkertainen kaapu, niin heillä oli, he pukeutuivat siellä niin kuin aateliset, koska ne aateliset ei ollut siellä paikan päällä pitämässä huolta siitä, että
ei näitä säätyrajoja rikota, niin tietyllä tavalla se semmoinen vapaus olikin siellä maaseudulla. Ja toisaalta just se syy, minkä takia Nuijasotakin sieltä kumpus oli, että siellä oli talonpojilla se vapaus kokoontua ja vapaus keskustella, ja he oli tottunut siihen itsenäisyyteen. Ja mitä enemmän se semmoinen kontrollointi ja linnareleiri yltti sinne, niin sitä niin kuin enemmän he sitten kapinoi. Mutta sitten taas tiedetään, että vaikka Parkanosta ja tuolta Satakunnan rajoilta, niin otettiin yhteyttä sinne ja pyydettiin apua, että hei, tulkaa te auttaa meitä. Että ne semmoiset sorretummat täällä Hämeessä Satakunnassa, niin toivo, että nämä pohjalaiset talonpojat tulisi kapinoimaan, niin sen takia se levisikin sitten sitä kautta maakuntiin. Et siinä oli semmoinen hauska nurinkurinen asettelu sitten kuitenkin. Ja toinen asia, mikä tässä kävi itselle selväksi, että semmoinen niin kuin maantieteelliset erot siinä, että miten esimerkiksi elettiin, että mitä etelämmässä oli, niin tämä asutuksen tyyli oli erilaista. Että täällä oli paljon tämmöisiä laidunaitoja ja oli, että yhdellä tiellä saattoi olla, että sä joudut koko ajan avata portin ja sulkea portin, avata portin ja sulkea portin. Ja mitä pohjoisempaan mentiin, niin sitä vähemmän oli tällaista. Että siellä sitten asutus oli jossain joen varressa ja siellä oli tämmöisiä kytöpeltoja, oli poltettu suota ja viljelty sinne. Ja niin kuin siellä oli hyvin tämmöisiä tyylillisiä eroja. Ja siellä sitten nämä talot oli just sillain vähän niin kuin rivissä joen varressa, kun taas Hämeessä oli semmoisia hyvin kiinteitä asutuksia, missä oli umpipihat ja yritettiin pitää niin kuin se metsä siellä aisoissa ja se pedot kaikki. Et siinä oli niin kuin hauskaa sellaista kulttuuriakin, mistä ehkä tässä kirjassa ripaus näkyy. Mut siinä mielessä just tämä historia on aina semmoinen mielenkiintoinen matka sinne menneeseen. Sieltä löytää aina jotain yllättävää. Kyllä. Millä tavalla sä tutkit sitten tätä, kuinka ihmiset kanssa kävi toistensa kanssa, että oliko sulla niin kuin jotakin kirjeenvaihtoa tai saitko sä käsin jotain tämmöistä? Joo, tästä on aika paljon on niin kuin väitöskirjoja ja tutkimuksia tehty ja nyt viime vuosina varsinkin niin kuin naisten näkökulmasta. Ja toki monet näistä kirjeistä on sellaisia, että ne on tuolla vähän rälssisuku- ja aatelisten kirjeenvaihtoa, että paljonkaan ei ole niinku säilynyt sitä semmoista kenties porvarillista. Ne on sitten just näitä tulliluetteloita, veroluetteloita, joista voidaan sitten vetää johtopäätöksiä, mutta ehkä niinku todella harvan tutkijan on mahdollista edes sanoa, että joku on absoluuttinen totuus, että ne on tämmöisiä tulkintoja siitä. Että historiallisen romaanin kirjoittajana sitä on aina niin kuin soveltaa sitä tietoa, mitä on saatavilla. Ja kuitenkin tämä kirjeenvaihto ja varsinkin perheen sisäinen kirjeenvaihto on sellainen, mikä on sitten antanut viitteitä siitä, että okei, mikä se naisen asema ja naisen mahdollisuudet oli. Ja pohjoisessa täällä niin kuin mielenkiintoista on kuitenkin se, että nainen oli sitten leskenä ja tarvittaessa, niin hän oli ihan täysvaltainen, että hän saattoi allekirjoittaa miehensä puolesta dokumentteja. Ja erityisesti silloin, että jos jäi leskeksi, niin katsottiin, että oli velvollisuus pitää huolta siitä taloudesta. Ja sitten kun kenties omat lapset perilliset oli siinä iässä, niin sitten siirtää se omaisuus sinne. Että he oli tämmöisiä niin kuin sillan rakentajia siinä. Mutta se oli sitten monesti myös sen naisen oma päätös, että avioitoko hän uudelleen vai jäikö hän sitten tähän itsenäiseen rooliinsa. Et toki niin kuin monilla just ne kynnyskysymykset oli se, että kuitenkin synnytys oli aina riski siihen aikaan, että jos menet uusiin naimisiin ja todennäköisesti saat lapsia, niin se voi koitua lopuksi. Toisaalta niin kun avioliitto oli monesti tämmöinen liiketoimi, jossa sitten ei ollut vain kahden ihmisen suhde, vaan se oli, että kaksi sukua meni yhteen ja solmi tämmöisen suhteen ja omaisuus yhdistyi siinä myöskin. Et tässä oli niin kun vähän erilaiset näkökulmat, mitä niin kun nykyajan parisuhteessa on, että sillain se oli siihen aikaan. Kyllä, hyvin mielenkiintoista toi niin kuin elämä siellä vähän niin kuin ihan eri maailmassa tuollaisessa niin kuin vanhassa ajassa, että kun nykyään sitten on paljon niin kuin päätetään ihan itsenäisesti kaikkea, että monesti
on saattanut olla suvun päätös, että menet naimisiin tuon henkilön kanssa. Mutta luitko sä sitten esimerkiksi jotain kirkon kirjoja tai tämmöisiä niin kuin? Joo, no aika paljon se lähteiden käyttö on semmoista niin kuin riippuu siitä, että mitä on saatavilla. Et nykyaikana on tosi hyvä, kun tällaisia vanhoja dokumentteja on digitoitu, että niitä on saatavassa netin kautta. Monia lähteitä on myöskin niin kuin näissä väitöskirjoissa on ihan tulkittu ja avattu, koska sen ajan tekstin lukeminen on ihan oma taiteenlajinsa. Niin ihan semmoisia niin kuin autenttisia lähteitä en ole tutkinut, mutta niitä on havainnoinut. Et esimerkiksi tässäkin kirjassa, kun Susanna Katariina kirjoittaa, niin mun mielestä oli kiinnostava nähdä, että miltä sen ajan käsiala vaikka näytti, että pystyy kuvata sitä. Ja myöskin pohtia sitä, että okei, mikä oli sen ajan naiselle niin kuin mahdollista ja sitten minkälainen tausta mahdollisti siihen, että hänellä oli tietynlainen koulutus ja tietynlainen ehkä niin kuin se aatetausta siinä perheessä. Se oli sillain niin kuin mielenkiintoista pohtia sitä kautta. Mut tosi paljon lähteitä on niin kuin käyttänyt ihan tietokirjoista väitöskirjoihin, sitten on kuvia. Ihan sitä, että on käynyt paikoissa, että hyvin laajasti on koittanut löytää niitä vastauksia sieltä. Ja tämmöiseen genreen yleensä kuuluu se, että ihan kaiken pyrkii kyseenalaistaa. Ja niin kuin kyseenalaistaakin jo, että harvoin voi edes jotain eläintä sinne laittaa. Täytyy tarkistaa sekin, että koska se eläin on, että onko se Suomen luontoon kuuluva vai onko se kenties tullut vasta 100 vuotta myöhemmin Suomeen. Sitä koittaa tehdä tosi tämmöistä perusteellista työtä, koska tiedostaa, että okei, moni lukija sitten saattaa olla tietyn ajan niin kuin alan asiantuntija ja hänenkin toivoo, että pystyisi niin kuin uppoutumaan tähän tarinaan ja siihen maailmaan, minkä rakentaa. Mutta toisaalta niin kuin myöskin haluan aina painottaa, että mä en suosittele, että kukaan vaikka lukion historian kokeeseen opiskelee niin kuin fiktion pohjalta, että enemminkin tämä on sellainen toivo, että niinku se herättää just kysymyksiä ja sitten kenties jos henkilö on kiinnostunut historiasta, niin sitten mä yleensä listaan niitä lähteitä, mitä mä oon käyttänyt, että sitten voi löytää sitä niinku faktaa lukijakin sieltä. Kuitenkin tärkeintä on semmoinen uskottava maailma rakentaa ja mielenkiintoinen maailma. Kyllä, kuulostaa aika salapoliisityötä tuo niinku tiedon hankinta on. Joo, se on kyllä sitä monesti, mutta toisaalta se on myös sen työn suola. Nytkin kun kirjoitin tai tätä toista osaa, teen taustatutkimusta, niin saattaa olla sellaisia iltoja, että on itse aivan innoissaan, että on löytänyt jotain ihan mahtavaa ja sellaista, mikä värittää sitä maailmankuvaa. Ja monesti just tulee niitä sellaisia itselle tunteita, että enpäs tiennyt tätäkään. Ja mä jotenkin ajattelen, että toisaalta se, että mä en ole tutkija, niin pystyy myöskin samaistua sellaisen keskimääräisen lukijan saappaisiin, joka ei myöskään ole tutkija, että mikä sitten on kiinnostavaa. Ja jotenkin ajattelen monesti, että itse on ensimmäinen se lukija, että jos se on mun mielestä mielenkiintoista, niin sitten mä toivon, että joku muukin nauttii niistä asioista ja yksityiskohdista siellä. Että kyllä. Meillä alkaa toi aika käydä vähin, mutta suoritetaan tämä kirja-arvonta tässä välissä. Eli 8 henkeä oli lähettänyt näitä kysymyksiä tähän määräaikaan mennessä. Ja meillä on täällä hatussa on numeroidut lapit. Tästä. No niin, sieltä tuli 7. Mä en tiedä, näkyykö sinne kameralle, mutta otetaan täältä sitten. Tällainen kuin Sanna-Mari Samu. Elikkä hän voittaa kirjan ja häneen ollaan yhteydessä sitten
Facebookin kautta lähetyksen jälkeen, että kuinka se kirja toimitetaan. Ja onnea vaan sinne voittajalle. Kiitoksia ja onnea. Kiitos hyvistä kysymyksistä. Tuli tosi mielenkiintoisia. No, vielä jos haluat sanoa jostain jotakin, niin sana on nyt vapaa. Tosi paljon kiitoksia kaikille, jotka on jo lukenut kenties kirjan ja kirjoittanut siitä arvion. Ja se on tosi lämmittävää saada sitä palautetta ja semmoisia risuja ja ruusuja, mitä tahansa huomioita, että sitä koittaa parhaansa sitten kirjoittaa sellaisia tarinoita, mitkä herättää ihmisissä ajatuksia ja inspiraatiota. Että se on tosi ihanaa huomata sitten aina siinä kohtaa, kun kirja julkaistaan, että ihmiset löytää sen. Että se on se suurin toive kirjailijoilla, että lukijat löytää sen kirjan ja tietysti toivon myöskin, että pitää siitä. Ja mielelläni otan palautetta vastaan Facebookissa tai Instagramissa ja myöskin kustantajan kautta, että miten vaan ikinä toivoo. Me sitten vaan kaikki kirjoittamaan, kun on lukenut niin palautetta. Tosiaan kirjastossa on, en nyt ole varma, että kuinka monta kappaletta, meille on tilattu ainakin 3 kappaletta ja niitä tosiaan saa sitten jo varailla, että laittakaa vaan varauksia tulemaan ja tietenkin. No, ja sen voisi vielä lisätä, että tästä on myös niin kuin äänikirja tulossa, muistaakseni 10.4. Ja e-kirja taitaa olla jo saatavilla. Että nämä eri formaatit on. Joo, kaikki vaihtoehdot sitten. Joo, kyllä. Joo, se on hienoa, että on kaikille sopiva tapa päästä kirjan pariin. Joo. No, se on tosi kiva kyllä se, että se on nykypäivää, että on eri formaatteja. Oletko itse lukenut sen äänikirjaksi vai? En, sillä on nyt ihan mulle uusi lukija. Ja mulla on yleensä sellainen tapa, että mä kuuntelen omat nämä äänikirjat, koska sitten toisaalta sen lukijan kautta pystyy itsekin etäännyttämään itsensä kirjailijana. Ja niin kun, kuunnella sen tarinan ja jotenkin kuunnella sen niin kuin lukijan näkökulmasta. Ja jotenkin se on silloin mielenkiintoista ja myöskin niin kuin nämä äänikirjan lukijat, se on kyllä tosi vaatii taitoa ja tosi arvostan korkealle, jotka lukee näitä. Kyllä. Joo. Haluatko sinä numeroida tästä nyt sitten näitä kirjaston kappaleita? Onko sinne tullut kysymyksiä vielä? Yksi aika hyvä kysymys on, jos ehdit vielä vastaan, että Essi Kannisto kysyy, kirjoitatko ikään kuin sivusta seuraajana vai onko kirjoissasi aina joku, johon itse koet samaistuvasi? Joo, toi on kyllä hyvä. Hyvä kysymys. Kyllä monesti se on just se päähenkilö, joka on semmoinen niin kuin läheisin niistä hahmoista, mutta tietyllä tavalla jokainen henkilö siinä kirjassa on niin kuin kuvattu mun ajatusten ja silmien ja tulkinnan läpi. Yleensä yritän noudattaa sellaista ajatusta, että kirjoittaa siitä, mistä tietää. Et mulle myöskin niin kuin näkökulmana on rakas tämmöinen niin kuin perheiden näkökulma. Ja silloin, jos kirjoitan vaikka nuorista pojista, niin helposti ajattelen omia lapsia. Mulla on 7- ja 12-vuotiaat pojat. Et se on aina sellainen, niin kun, mitä myöskin niin kun, koittaa miettiä niitä omia kokemuksia sitten äitinä siinä ja niitä keskusteluja, mitä on lasten kanssa käynyt. Ja toisaalta myöskin niin kun, haluaa kunnioittaa sitä historiaa siinä mielessä, että tämä kirja on omistettu mun isovanhemmille, mummalle ja paapalle.
Ja täälläkin on sellaisia pilkahduksia sitten niistä tarinoista, mitä he on esimerkiksi kertonut tai muistellut lapsuudestaan. Että se on aina hauska niin kuin semmoista totuuden jyväsiä sinne upottaa ja heidän kokemuksia. Koska tietysti se, että autenttisesti kuulee jonkun muiston jostain, niin se on, ne on yleensä tosi koskettavia ja todenmukaisia. Ja esimerkiksi yksi ehkä hauska yksityiskohta tai mikä on mulle sellainen tapakin jossain määrin, niin ne eläimet, mitä tässä kirjassa on, tässäkin on useita hevosia, niin ne on nimetty ihan oikeiden hevosten mukaan, että mun isovanhempien, tämmösen, täällä on yksi tämmöinen esimerkiksi Jullo-niminen Suomen hevonen, joka on ollut Jaakko Ilkan tämä sotahevonen, niin tämä oli oikea sotahevonen Pohjanmaalta. Ja nämä on mulle semmoisia, mikä niinku kirjailijana, että vaikka niitä ei kukaan tietäisi, niin ne tekee siitä niinku kirjoittamisesta ja tarinasta niinku merkityksellisempää ja niinku antaa persoonaa sitten näille kaikille hahmoille siinä tarinassa. Et, kyllä siitä niinku koittaa löytää sen oman suhteensa ja näkökulmansa siihen kirjoittamiseen. Semmoisen muuten voisi vielä mainita, että tässä tämän kovakantisen kirjan esilehdillä on kartta. Ja tämä on kartta Marina. Tämä on tuolta 1542 vai kuinka, mutta kuitenkin 1500-luvulta niin kuin aito tämmöinen sen ajan Pohjolan kartta. Tästä näkee vähän sitä, että miten sen ajan ihmiset hahmotti tätä paikkaa ja pystyy ehkä sieltä löytämään näitä paikkakuntia, mihin tämä tarina sijoittuu, niin myöskin semmoinen niin kuin hauska yksityiskohta sille niille, joka... Joo. Monille tosi tärkeäkin silloin, että pääsee sinne sisään siihen tarinaan niin kuin kulkemaan. Niin... Joo, se on tosi kiva. Mä yleensä tykkään siitä, että on se kartta. Ja jos ei ole sellaista kappaletta, jossa olisi se kartta, niin toi löytyy kyllä netistä. On ihan saatavilla. Aivan. Mutta kiitos haastattelusta ja kiitos, että pääsit tulemaan tänne virtaan. Kiitos tosi paljon. Tämä on ihanaa, että vaikka korona-aika on, niin tällain pääsee tänne uuteen hienoon kirjastoon. Kyllä. Ja kiitos. Toivottavasti nautitte seurasta. Kiitos teillekin katsojille, ketä siellä on. Kiitoksia. Kiitos paljon.